Dori, morjessa sitten taas kaikille ja tervetuloa jälleen uuden Franchise Mode-videon pariin. Columbus Blue Jacketsilla tosiaan pelataan niin kuin kuvasta näkyy. Ja viime videossa voitettiin kuulkaas Stanley Cup. Käykää ihmeessä katsomassa, jos ette ole vielä käynyt kattoos. Ja tota noin, ei kyllä ollut mitään odotuksia, että edes päästäis noinkin lähelle. Et niin kuin, en edes ajatellut kauden alussa, että välttämättä päästäis playereihin. Kyllä oltiin aikamoinen musta hevonen todellakin, että tosiaankin yllättäjäjoukkue. Mä nyt ajattelin, että käydään vielä kattoo nyt ne maalivahtitilastot ja sitten muidenkin joukkueiden pelaajien tilastot täältä. Mä unohdin kokonaan kattoa muilta, että miten ne pelas täällä. Ryan O'Reilly toisena pistemielellä, eli ensimmäisenä plussissa, ei mikään yllätys, mä vähän arvasinkin tämän. Ja sitten David Perron 22 pinnalla. Leon Draisaitl, Saksan poika, 12 ottelus, 20 pinnaa, sun aika älyttömän hyvin. Ja sinne Voracekia, Krugikin pelasi hyvät playerit, Perseroon, McDavidikin 12 pelissä 19 pistettä, ei nyt mikään yllätys, koska McJesus kyseessä ja näin, mutta joo, no Ovechkin, se teki kyllä mun mielestä erittäin, siis todella monta maalia siinä sarjassa, missä oli, no me vastaan Washington. Mun mielestä se teki varmaan ainakin 7 tai 6 maalia, ihan niinku varmasti teki. Et se Laukokin 13 pelissä aika paljon, 65 kertaa, että se on aikas paljon. Mut joo, ei riittänyt Ovechkinilla ja Kane, ai että, hieno nähdä lempparipelaaja. 13 pelissä 17 pistettä. Sori jos mun ääntä, no niin. Taas menee sönkötykseksi. Ja tähän päästään juuri nyt, eli täällä on aivan jäätävän kuuma. Tiedätte varmaan, että täällä on ihan jäätävät helteet ollut nyt varmaan oikeastaan, no ainakin koko Etelä-Suomessa, että kyllä pistää lämpö ihan aivot sekaisin, että ei aina välttämättä puheesta tule yhtään mitään. Ja joo, no ehkä nyt ei katsota enempää näitä. Ei siitä sen, ja tosiaan Merzlikin statsit mun piti katsoa, että 90.4 torjuntaprosentti, se pikkasen vissiin parans näitä statseja, mutta no ihan silleen, no ihan ok, mutta olisi nyt tietysti paremminkin voinut torjua, mutta se riitti siihen, että voitettiin Stanley Cup, se on tärkeintä. Ja joo, Lumarkillakin loistavat playerit. Ja no ei kai niistä nyt sen enempää, mennään varmaan off-season juttuihin tästä sitten, ja hitto kun tää simuloi niin älyttömän nopeasti, että mä en nyt yhtään tajunnut katsoa. Näille meillä ei ole mitään asiaa, koska meidän pikki, tai oikeastaan 2 pikkiä on täällä paljon myöhemmin. Ja tää nyt lakaa tää valikko aivan jäätävästi. Matthew Ward, se olisi tämmönen. Mä nyt en jaksa näitä hemmetin haastatteluita, koska ne on erittäin tylsiä. Samat kysymykset aina niissä. Ja Quinn Smoltz, johtajuuskyky, kiekon suojaus, huippuluokan veto, se on hyvä tietää. Jeff Carter, samanlainen tyyli on hänellä. Ja en mä tiedä, riittääks meillä näihin. Gustav Skorobov. Koko ja voima, maalien tekeminen, huippuluokan vetoon, vahvuudet, heikkuudet, ei mitään. No kyllä varmaan jotain. Mitchell Goulet, samanlainen tyyli on. Körbevillä on samanlaisia pelaajia, 2 vuotta saapuminen NRIin. Musta tuntuu vähän siltä, että mulla nää viedään käsistä. Smoltzia tai Koropovia mä haluaisin kyllä yrittää, mutta Liam Pissol, Coleman. Tässä olisi semmoista niin kuin, tässä olisi pari eliittiä ja Matichak, liikkuvuus, hyökkäysvaihtoehdot, jalkojen nopeus. Mark Howe, samanlainen tyyli. Forsmarkki, 4 vuotta. Hyvin intohimoinen persoona, YMS. Joo. Joo, ja sitten täällä on nää vielä, tää meidän pikki, tai meidän pikit. Justin Code, ei raportteja. Raporttia.
Ludwig Jansson. Niin, no, nämä on tuntemattomia, niin ei tietenkään mitään. No, ihan, en mä nyt jaksa oikeasti katsoa enempää, koska... ei kai tää nyt... Aa, joo, mä ajattelin, että ei se nyt sitä draftia voi simuloida kokonaan. Eläkkeelle jääneet pelaajat, onkohan meiltä mitään? Aa, Patrick Marleau pistää hokkarit naulaan, samoin Filppula. Molemmat näköjään Nashville näin ja kaksi veteraania siellä, niin... Joo, Molson, Fransoni. Fransson on kyllä legenda. Legenda, ja mä en tiedä yhtään, mitä tälle äijälle tapahtui. Muistan, kun se oli ihan solidikin jopa. En tiedä, mitä äijälle tapahtui. Boychuk, Pulak, joo, McLeod. Aika monta ottelua on kyllä alla. Ei nyt silleen mitään niin supernimiä, tietysti no Filppula ja Marleau ehkä isommat nimet tässä ja no en mä nyt Molsonista tii, no joo. Eiks Molsonikin ollut ihan niinku ihan elementissään joskus? En nyt mä en muista, mä oon kyllä kuullut äijän nimen monesti. No oli se ihan hyvä joskus, niin mä muistelinkin. Joo, no ei näistä nyt varmaan sen enempää, katsotaan maalivahdit. Ei täällä ei ole ketään. Katsotaan ne palkinnot tästä vaikka nyt sitten, että nyt pitäisi tulla nekin tänne. Palkinnot, mitäs täällä on? No, Columbus Blue Jackets tietysti Stanley Cup, President's Trophy, Florida, Clarence Campbell, Paul, tietysti Blues ja no, Prince of Wales meille. Yksittäiset palkinnot, Art Ross, McDavid, yllätys, Hart Memorial Trophy, McDavid, yllätys. True Doughty, James Norris Memorial, paras pakki sitten True Doughty. Mä en yhtään katsonut näiden pakkien statseja itse asiassa tossa yhtään, että en tiedä, että miten voitais kyllä käydä katsomassakin. Lady Bing, Patrick Kane, loistava nähdä, hieno nähdä. Oho, Sillinger sai Calderin, tää on erittäin hieno nähdä. Mä olisin ajatellut, että vaikka Raymondi olisi voinut saada, mutta sillä nyt muistaakseni oli miinus tilastossa aika pahasti. Pakkasen puolella taisi olla miinus 20, yli 20 taisi olla. Oliko miinus 22, jos oikein muistan. Ja Tsigrasillakin oli saman verran kuin Silincerillä pisteitä, mutta sillä oli taas miinus 20 vissiin kans ainakin. Mutta sitten Silincerillä taas oli plus 22, taisi olla jotain sinne päin. Niin se ehkä selittää sitten, miksi se voitti. Kans mä tietysti Patrick Laine. Ai että, hieno nähdä. Vezina Trophy, Robin Lehner. Ai että, Lehneri yksi lemppari veskoista. Mä unohdin myös katsoa kokonaan näiden veskarien statsit. Olisi varmaan pitänyt käydä katsoa. Unohtui ihan täysin. William and Jennings, Bobrovsky, nice. Bill Masterton, Edmundsoni, Blake menee Jack Adams. Ei kun mitä? Toisinpäin. Jack Adams menee Blakeille. Ei, Blake menee Jack Adams. No ihan mitä vaan. Joo joo. Frank G. Silk, Trophy, Bergeron. Taisi oikeastikin voittaa tällä kaudella nyt niin kuin oikeassa elämässä. Ei mikään yllätys sinänsä. Ted Lindsay, McDavid yllätys. Ja Maurice Richard Trophy, Ovechkin yllätys. Mun mielestä se oli joku toinenkin ja mä en muista oliko se Kutserov vai kuka se oli, jolla oli saman verran maaleja. Että tää on jännä, kun tässä näkyy vaan se toinen nimi. Ei nää molempia. No, ja mitäpä. Varmaan niistä palkinnoista se sitten niistä ja Laine nousi 90 näköjään ja käväs nyt katsoa ne maalivahtistatsit yleisestikin täältä koko NRistä, mä voin katsoa ihan kokonaan täältä. Joo, Lehneri ei nyt sinänsä mikään yllätys kyllä, että ihan kyllä ansaitusti, toki Pricella nyt aika lailla samanlaiset statsit, mutta vähemmän voittoja ja Knight 24 peliä. Jones pelannut näin hyvä, mutta näin paljon häviöitä, mutta silti torjunut noin hyvin, aikamoista. Kemperi pelasi myös hyvän kauden. Mercy Liikkinskin olisi kyllä ihan hyvin voinut voittaa, mutta vähemmän voittoja mitä Lehnerillä. Lehnerillä oli selvästi enemmän näitä voittoja täällä ja muutenkin parempi päästettyjen maalien keskiarvo ja saman verran häviöitä mitä Merzlikin sillä. Mutta joo, ei niistä sen enempää, käydään katsoa vielä
puolustajat. Tosiaan Doughty voitti sitten niinku. Doughty. Joo. No, kerrankin eSports yllättää, tai me pelkästään sen mukaan, että paljon pisteet jollain, jollain pakilla on, että Hyysillä no plus minus tilasto 4 pisteitä 70, mutta sitten taas Drew Doughty 63 pistettä ja 27 on plus miinus tilasto. Ja Headmani oli varmaan ihan siinä takana, että olisi ihan hyvin voinut voittaa myös Headmani Norrisin helpostikin. Ja tota, joo, eikä siinä mitään. Mitään sitten näistä sen enempää, en jaksa katsoa sen kummemmin noita, koska ne on, se on viime kauden juttuja ja mennään eteenpäin tässä ja näin. Ei muuta kuin varaustilaisuuteen, sitten katsotaan, että mitä sieltä lähtee messiin, lähteekö niitä pelaajia, joita toivottiin, vai lähteekö jotain muita. Conor McDavid ansaitsee onnittelut, sillä hän voitti juuri Arthur Strofit, Cole Sillinger, joo, no hän nyt käytiin jo läpi. Ja Knight menee, ei Knight, Knight kuin Wright, niin kuin mä sanoin, sanat menee ihan sekaisin ja ei nyt siitä sen. Ja tota, joo, Suklabov, aika yllättävä, en tiedä onko sitten oikeasti kuinka hyvä toi Suklabovi. Savoije menee sinne Arizonaan. Näissä vielä ottaa Kemelin. Joo, mennään nyt meidän valintaan suoraan vaan suosiolla. No niin, sinne meni se Pitselikin ja sitten sinne meni se Koropovi ja sitten sinne meni se Smaltz ja sitten sinne meni myös se Vaardi. Miksi ihmeessä tää suostutteli mulle noita, kun ne oli selvästi edellä? Mulla oli 23 tää pikki ja silti ne suositteli mulle noita aikaisempia. Matitsak. Hyökkäysvaihto, jalkojen nopeus, Forsmarkki, tää oli tää Pietrangelo. Ei oikeastaan mitään, eikä tästäkään tietenkään ollut mitään, koska tää on tuntematon äijä. Ludwig on, no niin, eihän tuntemattomista tietenkään ole. Otetaan nyt tää Matitsakki, se voi olla ihan ok. 65, varmaan ihan hyvin kehittyy, mahdollisesti tosta ei nyt vielä tiedä, mutta toivottavasti ainakin. Ja sinne meni McConnell Parker, aika hieno nimi. Lamoureux Tixonov. Coltti meni sinne, voi Vilitsek, juu. Mitäs meille jää tänne? Tänne nyt sitten, nää on vähän ekan roundin jälkeen alkaa olla jo aika silleen tota, sanotaanko näin, että tuntemattomia. Huippuluokan nopeus, tää olisi 3 vuoden päästä kanssa valmis NRiin. Tää olisi 2 vuoden päästä. Hyökkäysluovuus. Otetaan tällä kertaa, voitaisiin ottaa kyllä hyökkääjä. Sebastian Appelshauser. Saksalaiset nimet on kyllä hienoja. Siitä Appelshauser mukaan. Mä en nyt enää muista edes mikä sen nimi oikeesti oli, mutta tota, vai lausunko edes oikein. Appelshauser on 63 overall top 6, ei kun top 9 hyökkäjä. En tiedä, saa nähdä kehittyykö sitten siitä ollenkaan, mutta tota, saa nähdä. Tosta sitten, jos täällä olisi vaikka jotain vielä sitten, tota noin, eliittipelaaja jopa, Seminoffi. Kova rannelaukaus 4 vuotta, Kortsinski 5 vuotta, kova lämäri, Lindgren, Fear, tälläkin kova rannelaukaus, Sam Oliver 5 vuotta pitäisi venata, Marcus Limbats-Lance, Sword, tää kova lämäri, voima, tasapaino. Ihan hyvät, ihan ok statsit varmaan, tai silleen 3 vuotta myös tuo arvioitu aika, se voisi olla ihan hyvä. Otetaan Swordi tosta, ei miekka vaan Sword. Joo, mikäkään sen overalli nyt sit oli, ja arvo 67, se on aika hyvä oikeastaan, top 4 pakki.
Aika jees, aika jees oikeastaan. Ja tota, mä en tiedä, jaksaanko mä tämän kolmannen roundin jälkeen enää näet alkaa tästä sen kummemmin tota kattelemaan, että tota sieltä saa sit tulla mitä tulee. Tässä on tietysti tää Korsinski, Broberg. Otetaan riski, otetaan Broberg tosta. Se on 50. Se olikin 57 overall, 7. pakki. No, se oli vähän miten oli. Conor Kärikkiä yrität. Äijä, joka näki mun Instagram-storin, niin kuin sanoin viime jaksossa. Tekis mieli ihan meemistä ottaa Kärikin poika meille, mutta en sitten kyllä tiedä yhtään. Tää ei varmaan sovi tähän meidän. Täällä ei ole mitään raportoitavaa, että tota, sopiiko edes tiimiin, mutta tota, mitenkä hyvin. Tosiaan, niin, vielä se tarina. Conor Carrick näki joskus varmaan 3 vuotta sitten mun Instagram-storin, eli päivityksen, joka näkyy 24 tuntia sun Instagram-profiilissa. Mä todennäköisesti veikkaan, että se oli bongannut mun käyttäjän tai mun kommentin jostain NR-postauksesta ja sitten vahingossa klikannut siitä mun tota profiilikuvan kohdasta, mistä näkee suoraan sen tarinan. Tai sitten se oli käynyt jossain kiekkosivustojen, Instagram-sivustojen jossain seuraajien listoilla tai jotain tällaista, kattonut sieltä tai jotain ja sitten vahingossa klikannut. Tai sitten se halusi olla hyvä ihminen ja useimpienkin henkilöiden tarinoita klikkaili auki ja sitten ne on silleen, että vau, tää on NHL-pelaaja, tää kävi kattoos, kato mun Instagram-storin. Mutta tota, no joo, kai tällainen on mahdollista, mutta ei se nyt ollut mitenkään ihmeellistä, että sehän on ihminen muiden joukossa, hän nyt sattuu vaan olemaan NHL-pelaaja, mutta en usko, että siitä nyt se nyt mitenkään niin ihmeellistä ole onkaan. Mutta joo, halusin nyt vaan jakaa tämän tarinan. Rensfeldi, sillä nyt on ihan, no, en nyt tiedä, 4 vuotta. Lousingi. Näillä on sen tää pelaajakuvat täällä. Alexander Grigorenko. En tiedä, Roy. Ei näistä kyllä varmaan ikinä tuu mitään NHL-pelaajia. Otetaan tuo Grigorenko tosta, koska se nimi kuulostaa tutulta. Siitä niin, Grigorenko matkaa. Se nyt on sentään 60 overall. Joo, simuloidaan loppuun tää. Mä en varmaan enää jaksa sen kummemmin näitä kattella täältä. Se oli ihan varmaan ok drafti. Oisin voinut tietysti haluta sen valkovenäläisen sen äijän tai sitten sen toisen, mä en muista enää niitä nimiä, mutta kuitenkin. Sitten varmaan jatkosopimusjuttuihin katsotaan ja tota. Joo, eikä siinä. Verenski Laine 90, se on hienoa. Lainelle todellakin annetaan soppari. Se on aivan päivänselvää. Pistetään 6 vuotta. Ja annetaan sille 9,1 miljoonaa. Toi voisi olla hyvä. Sitten meillä on Boone Jenner, joka on näköjään noskosi 7-2. Bouquist, joka todellakin sainataan. Pyytää aika vähän kyllä. Aika vähän. Annetaan 5 vuotta sille. Ja annetaan sille 5,7. Itse asiassa pyytää enemmän tolleen, niin annetaan sinne tää 4 vuoden soppari tosta noin. Sitten meillä on Björkstrandi. Mä mietin tätä, että tää voisi olla meidän trade äijä, joka me voitais treidata mahdollisesti. Tällähän on siis sopimus, mutta niin kuin mä mietin, että tää voisi ihan mahdollisesti olla semmonen, joka me treidataan, mutta en nyt tiedä vielä. Nyquistikin mahdollisesti, mutta tota. Mä katsoin tuossa ennen videon aloittamista, että tuota meidän valmentajahenkilökuntaa täältä ihan piruuttaen, koska mä mietin, että katsottaisiin niitä juttuja tässä jaksossa, niin mä katsoin täältä, että tämän opetuksen erikoisuus on veteraanit, eli
se niin kuin, se on hyvä, että joukkueessa on myös niitä veteraaneja niin sanotusti. Että tota, se on niin kuin, se on tärkeää. Niin kuin tässä näkyy. Paras pelaajakemia on Jacob Voracek ja Gustav Nyquist ja Danforth, joka nyt ei tietenkään mahu tiimiin, mutta kuitenkin niin niistä olisi hieno päästä eroon sinänsä, että siitä saisi paljon rahaa pois cap spaceista ja saisi varmasti parempaakin tilalle, mutta sitten taas, jos miettii näin, että siinä menee sitten ne kemiat vähän penkilalle, koska mä oon joskus, koska mä oon pelannut aika paljon tätä franchise modea, mä tiedän sen verran, että jos jotain tämän pelaajan, ei kun siis tämän päävalmentajan näitä tavallaan niiden opetuserikoisuus, erikoisopetuksia, miten toi nyt pitäisi sanoa, niin siihen parhaimmat pelaajat, jos niistä päästää irti, niin se voi vaikuttaa hyvin paljon siihen, että miten ketjun kemia toimii. Elikkä, tai ketjujen ylipäätään, niin mä sinänsä mietin tota oikeastaan, että kannattaako mun sittenkään toi Voracekki, päästääkö sitä irti vai tota, miten tekee sitten, koska kuitenkin niinku se on varmasti vaikuttaa tohon hyvin paljon tohon ketjun kemiaan. Ja sitten jos on hyvä kemia, niin se sitten taas boostaa pelaajia, niin se on hyvä. Ja Rodriguezhan me tietenkin, kyllä me Rodriguez pidetään, koska olihan se iso tekijä tota, Stanley Cup playereissa. Ja tota noin, Roslovikki me nyt valitettavasti, heippa sun pitää nyt lähteä kukaan, niin me voitais kyllä tota, itse asiassa katsotaan täältä, että tota, miten se ylipäätään. En nyt valmentaja tyytyväinen, se on kyllä erittäin, erittäin tyytyväinen toi meidän coachi siihen, niin se on ihan hyvä. Otetaan sille yhden vuoden tommonen soppari tosta noin. Mulla on vähän sitä tota vikaa, että mä annan yleensä vähän ehkä yläkanttiin näitä rahoja, että ne varmasti sainaa. Mä en tiedä, onko se kovin järkevää, mutta mä yleensä teen näin. Stenlundi. Ei me kyllä Stenlundia, se on kyllä, sen pitää kyllä nyt lähteä, valitettavasti. No niin, sit aika lailla kaikki tota, sopimukset annettu kenttäpelaajille ja tota noin. Sitten maalivahit. Todennäköisesti nyt on varmaan tehtävä niin, että Korpisalon on lähdettävä, että se on heippa. Mä veikkaan, että se ei kyllä paljon pyytänyt edes. Tarasovi on se tota veskari, jolle se sopimus annetaan, että tota, että annetaan yhden suunnan sopimus kuitenkin, että kyllä se tulee olemaan meidän kakkosveskari nyt tällä kaudella, että tota, se on varmasti, annetaan sille jopa 4 vuoden soppari, se on tota, varmasti tulee olemaan hyvä, mä luotan siihen. Jos se ei tule olemaan, niin me treidataan se sitten. Siitä tota, mä luotan, se varmasti kehittyy tosta. 22-vuotias 80, tai 23, 80 overaan varmasti nousee tosta. Ehkä vähän liikaa, no jonkun mielestä ehkä, mutta 4 vuoden päästä tai parin vuoden päästä toi on kyllä aika hyvä sopimus, jos se on oikeasti hyvä. Ja tota, no joo, sitten Perupe nyt saa lähteä. Me tarvitaan vaan 4 maalivahtia, koska oho, no näköjään nyt vapautin vahingossa senkin. No kai se on sitten joku AHL-veskari sitten hommattava tosta noin. Toi oli täysin mun moka, että mä ihan niinku vahingossa painoin tota vapauta, vaikka piti antaa sopimus. Et ei se mitään. Blankenburg pysyy, Meijer, jees, nice, Laine, nice, Bogist, Tarasov, loistavaa, Rodriguez, Gerbe, mitä hemmettiä, Gerbe ei tule pelaamaan NRissä, ja mä annoin sille kahden suunnan sopimuksen, niin kuin se pyysi. Mä annoin sille suurimman mahdollisen, eikä se edes pyytänyt sitä suurinta mahdollista, jos mä nyt oikein muistan.
No ei nyt Kerpe sitten menetettiin, ei voi mitään, tuskin se tulee kyllä pelaamaan NRissä, että ei kyllä mahu. Liam Foudy tästä saattaa kehittyä, tää on 78 overall, 22-vuotias, tästä saattaa nousta hyvä, mutta ei vielä pääse NRiin. Matitsakki, Sword, mä veikkaan, että tästä saattaa tulla jopa hyvä, tästä Swordista, tää saattaa olla Steel, kakkosraundin vikapikki taisi olla. Siitä niin noin. Ja ei muuta kuin varmaan sitten sopimuskauden loppuun ja sitten mennään tänne ja hommataan pelaajia mitä tarvitaan. Mä varmaan tuolta otan sitten jonkun maalivahin tonne AHL:ään. Kemperinkin sais kyllä, mutta en mä usko, että me tarvitaan mitään. Katoinko mä oikein, että Merzlikis nousi 86-seksi? Oliko se näin? Niin ei me kyllä Veskaria tarvita. Mun mielestä se näytti, niin mä en vaan kiinnittänyt siihen niin paljon huomioon. Joo, 86, kyllä. Loistavaa. Merzlikiskin kehitty 3 overallia tossa noin. Ei tarvita ykkösveskaria. Mä vähän ajattelin, että tai oli ajatus, että Tarasov vielä ehkä pelaisi AHL:ssä ja tämän kauden ja sitten hommattaisi joku kunnon ykkösveskari tai treidattaisi Merzlikins mahdollisesti johonkin muuhun parempaan veskariin tai sitten vapautettaisi Merzlikins, treidattaisi johonkin muuhun ja sitten hommattaisi free agentsista joku aivan huippuveskari, mutta Merzlikins nyt on 86, niin ei ole mitään kyllä mitään tarvetta edes niin kuin mitään tollaista huippuveskaria hommata täällä, että AHL oikeastaan vaan joku mahdollisimman tämmönen perusäijä täältä näin, niin prosveto, mä veikkaan, että on RFA, kyllä on joo, annetaan sille tosta noin, tästä saattaa tulla hyvä. Ei sieltä tullutkaan mitään tuommoista offersheet-juttuja tai mitään tällaisia. Prosvetovina toivottavasti nyt saadaan se, se nyt on niin justiinsa oikeastaan, että sitten katsotaankin. Tosiaan tuo tuuletin tässä vähän huutaa vieressä, voitaisiin pistää se nyt videon kuvaamisen ajaksi pois. En tiedä kuuluuko miten paljon, mutta joo, täällä olisi oikeastaan, mulla on palkkakatos vaan 8,958, että me voitais oikeastaan, niin mä unohdin katsoa pakit kokonaan, mutta katsotaan ne kohta, jätetään nyt joku hyökkääjä täältä ensin, David Perron, olisiko David Perron, mitenköhän se sopii meille tänne ylimmät 6, eli se kyllä sopii. David Perron voisi tommonen veteraani, kun kumminkin meidän coachi tykkää veteraaneista, niin annetaan yhden vuoden soppari, annetaan sille. Pistetään varman päälle. Tää on tosta noin. Tosta noin ja itse toi Johnsoni niin saattaa olla niin, että tulee nyt pelaamaan NRiin, koska se mahtuu tiimiin. Sitten me voitais kyllä treidata mahdollisesti joku äijä täältä ehkä. Björkstrandi nyt olisi yksi vaihtoehto. Ja sitten mahdollisesti myös Voracekki, nyt se on niin kallis äijä, hemmetti, mutta se kyllä sopii tähän coachin systeemiin paremmin kuin hyvin, niin se on vähän paha. Sinänsä Kuralli voitais periaatteessa treidata johonkin oikeastaan, ehkä mahdollisesti tosta noin johonkin siinä meni päivä, mutta ei se nyt mitään. Otetaan Kuralli täältä ja joku pikki sinne ja sitten vielä joku toinen mahdollinen veteraani voitais hommata. En mä tiedä kyllä saako siitä mitään takaisin. Ei toi Kuralli nyt niin tärkeä välttämättä on, niin otetaan tosta tuo kolmas pikki, jos se ei se näköjään hyväksy sitä
Siitä sitten, no otetaan, olisiko nelonen, toimisiko nelonen? Noin, toimii. Hyvä. Ja sitten tota hommataan joku toinenkin coachille sopiva pelaaja täältä. Mahdollisesti hyökkää. Mun mielestä noin meidän puolustajat oli aika hyvät. Ne oli ihan kunnossa. Että niissä ei ole oikeastaan mitään sitten Giordano voisi olla, mutta se on kyllä hemmetti vielä, se pyytää noin paljon, niin mä en ehkä tiedä. Ketslävi, voisiko Ketslävi? Mitä se olisi Ketslävi? Kaikki hyökkäysketjut, nice. Sitä haluttaa, otetaan Ketslävi, annetaan sille tosta noin 3 miljoonaa yksi vuosi. Jos se vaikka retairaa sitten sen jälkeen. Sitten mennään eteenpäin. Eteenpäin. Katsotaan, jos ne hyväksyy nyt nämä tarjoukset. Ketslävi hyväksyy. Prosvetov hyväksyy. Perroni ei vielä hyväksynyt. No niin, Perroni tulee meille. Loistavaa. Nyt meidän sopimukset on täällä. Mitäs ne on täällä? Tosissaan hyökkäjät. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eli joo, Johnson ja Tsinakov pysyy tiimissä. Jees, ja sitten käydään kattoon puolustajat. Verenski, Bokvist, joo, nää on ihan kunnossa. Näissä ei oikeastaan mitään mitä tarvis muuttaa. Et ne on oikein hyvät. Ja eikä siinä mitään muuta sitten kuin vaan seuraavaan kauteen katsotaan, mitä siellä tapahtuu sitten ja näin. No niin, meillä on täällä tosissaan, meillä on nyt edelleen plus vitoskenttä täällä näin. Voracek nyt on 83, se on vähän harmi pitää sitä tuossa ykkösessä, koska olisi niin paljon parempiakin pelaajia sinne, mutta tää on varmaan ihan hyvä nyt kyllä Robinsonin tilalle nyt vaan laitetaan se Johnsoni nyt, se tulee tänne nyt. Joo, Rodriguez on vähän, mä en ehkä ihan haluaisi pitää sitä täällä, niin ehkä pistetään Ketslävi tohon noin tonne neloseen. Nyt on kaikki plussalla ja se on oikein hyvä eli nää nyt haluu olla näin päin, eli Nyquist jos menee tonne, niin se on sitten niinku, no ehkä nyt tehdään näin päin sitten. No on aika kovat kentät kyllä, pakko sanoa kyllä, että kaikki on yli 80, se on erittäin jees. Ja jos täältä nyt vielä Silinger tästä nousee, varmasti nousee, ja Tsinakov ja Johnsoni, niin tässähän on oikein loistava tiimi. Texierkin saattaa nousta, se taisi olla 81 viime kaudella, sekin nousi vissiin vähän sen. Ja nää voitais laittaa näin tästä. En mä tiedä, toi Voracek kyllä vähän tuolla ykkösyyveessä, en nyt sit siitä tiedä, että onko se nyt niin järkevää, että kyllä siellä varmaan olisi muutakin mitä sinne pistää, mutta no, mennään nyt noilla vielä kuitenkin tohon, jos se onkin sitten -2, no ihan sama. Olisiko tää tänne, no se on sitten 0-0, tasapuolista ainakin, jos ei muuta. Kafrikovi, toi on vaan -1 ja -1, mennään noilla. Ja Verenski tonne, ei se on kyllä, se ei se yhtään paranna sitä. No toi on -1 ja -3, no ehkä se on ihan hyvä noin. Lisäpelaajat, nää on ihan jees, ihan kunnossa, ei varmaan mitään muuttamista näillä tarvi varmaan, tai näissä olekaan, että näin. Verenskin tilalle kyllä voisi pistää, vaikka pistetään nyt Senneri sinne kuitenkin. Senneri on 87, se on aika jännä, että se tosissaan nousi 83, 87. Niin kuin mä sanoin vissiin viime jaksossa sitä, että se on oikeasti niin kuin, se on oikeasti jännä, miten Francis Morris pystyy jotkut pelaat vaan ihan yhtäkkiä niin kuin nousta silleen ihan yhtäkkiä, että sitä ei niin kuin ajattele. Ehkä nämä on ihan jees, nämä. Ei näissä varmaan niin
niin suurta merkitystä ole. Mers Leakins ja Tarasovkin nousi 81, se on oikein jees. Saisiko näitä jotenkin silleen niinku, että se olisi plussalla. Mä kyllä Faudi halus pistää mihinkään alemmas, että se on vähän, toi ainakin saa plus ykköseen. Tota noin. No ehkä nämä on ihan hyvät näin, ei niin väliä ole kyllä, mutta tota joo. Ei muuta kuin kausi käyntiin ja tota, varmaan tästä sitten simuloidaan ihan tonne puoliväliin asti ja tota, katsotaan, että miten ollaan pärjätty tällä pikkasen paremmalla joukkueella, mitä vielä viime kaudella, että tota, onko ihan täys floppi vai onko vielä suurempi menestys, mitä viime vuonna. Ei me nyt viime vuonna niin paljon pisteitä kyllä saatukaan, mutta tota, jos nyt saatais sitten mahdollisesti, en tiedä, katsotaan. No niin, tosissaan ollaan kauden puolivälissä ja tota, tasa vahvasti ollaan pelattu, 25-12-4 rekordi aika hyvin on mennyt ja tota noin, siellä on edelleen Pingviinit ja Rangers aika alhaalla, sinänsä aika yllätys, että edelleen tälläkin kaudella vähän heikommin suoriutuu ja tota noin. Joo, Blackhawks, siis mä en niinku ymmärrä tota, miten Blackhawks on niin uskomattoman hyvä myös, niinku oikeesti, miten tuo tiimi pystyy olemaan tuolla toista kautta putkeen ihan tuolla kärkikahinoissa centralissa, en vaan pysty ymmärtämään, ja tota, joo, eikä siinä, Sabres sen sijaan ei ole kyllä tällä kaudella nyt kovin vahvasti pelannut, että siellä seitsemäntenä, toisin kuin viime kaudella, oli aika ihan niinku top seiskassa taisi olla niinku kaikkien joukkueiden kesken, jos nyt en väärin muista ainakin. Ja tota, Laine ykköspistemiehenä ei mikään yllätys, ja hän on 25 maalia tehnyt ja Voracekikin pelaa loistavaa kautta, 83 overallina, niin erittäin hyvää kautta pelaa, 41 ottelua, 37 pinnaa. Verenski pelaa ihan niinku Norris-tason tota kautta, että plus 26, 37 pinnaa 41 pelissä. Nyt on kyllä niinku on Verenski vireessä, pakko sanoa. Rodriguez pelaa erittäin loistavaa kautta, erittäin jees. Ainut trade, mikä me viime kaudella tehtiin, oli Bemströmi ja pari pikkiä Rodriguezia, ja oli kyllä Vörtti. Silintseri pelaa loistavaa kautta myös tota noin 19-vuotiaaksi. 8-4, 36 on pisteitä, 36 pinnaa, ja Perroni pelaa ihan ok kautta, ihan hyvää. Zenneri, Keslävikin pelaa ihan yllättävän jees kautta, vaikka nelosessa pelaakin. Björkstrandi, Bogqvist 24 pinnaa, Nyquist noin. Ja joo, Johnson nyt vähän ehkä pikkasen. No, en mä voi olettaa liikaa tai silleen tota Johnsonilta kuitenkaan, että tota 80 varaalia ei pelaa missään ykkös- tai kakkoskentässä, että tota, siihen nähden ihan hyvät pisteet, että eikä se ykköspikki ollutkaan, että tota, tai siis first overall pick, että tota, siihen nähden, ja siinä kovin nyt pelaa ihan okosti, mitä nyt alakentissä pystyykään pisteitä tekemään, mutta tota, joo, ei siinä mitään, ja maalivahdit, no Mers Leakins pelaa vähän tollaista, ei nää veskarit kyllä kovin hyvin oo torjunut, 89,9 on Mers Leakinsinkin statsit ja Tarasovillakin on kansalle 90. Mutta ei se nyt varmaan haittaa, jos me pystytään voittamaan pelejä, niin eiköhän se riitä, että tota, se on tärkeintä. Ja nyt sitten tota, mennään trade deadlinelle sitten katsomaan, että onko siellä mitään sitten kiinnostavaa. No niin, sitten on trade deadline ja tota noin, katsotaan nyt, jos täällä on jotain silleen mielenkiintoista. En tiedä kyllä, tunko treidaamaan yhtään ketään, mutta tota, katsotaan nyt kuitenkin. Joe Pavelski. Tota noin, katsotaan täältä sitten, että tota, mites Pavelskin poikanen, niin tota, niin, mites Pavelski. Ihan hyvä kaus, 88 overall ja tota, hyökkäysketju 4. En kyllä tiedä, en kyllä ehkä neloseen viitti. Ei nyt oteta mitään riskejä, mä haluan, että mahdollisimman hyvä ja sopiva pelaaja
tulee tänne meidän tiimiin, että täällä olisi vähän useampikin. Hydeopin Rutta, Zara, Suteri, Pavelski, aika vanhaa äijää, veteraania tarjolla. Ghost is fair, ei ehkä kuitenkaan. Ei täällä kyllä nyt oikeastaan oo mitään niinku mitään mielenkiintoista tai semmoista, mitä jaksaisi tai olisi järkevä niinku yrittää, että eiköhän vaan mennä niinku vaan niinku tota näillä mitä meillä on täällä, että tota ei nyt ei täältä ei kyllä jäänyt mitään käteen sitten, että ei ollut mitään järkevää, mitä olisi kannattanut tehdä välttämättä, että siinä olisi mennyt pikkeäkin sitten joihinkin noihin tradeihin aika varmasti, niin ei jotenkin kyllä tunnu siltä, että olisi ollut järkevää tehdä mitään tradeja, että tota mennään näillä samoilla, mitä meillä edelleen on, että näillä sitten runkosarjan loppuun, ja tota Dmitri Kulikov, en mä kyllä Kulikov, en mä leftin bakkia ei tarvita. Laine 61%, 61 pelissä on aika jees, ei muuta kuin runkosarjan loppuun, ja katsotaan, että miten siellä sitten lopputulokset on, että ollaanko monennella sijalla. No niin, ja tosissaan runkosarja ohi, ja se oli kyllä hyvin täpärällä, että edes päästiin playereihin, koska tota täällä näin Atlantin divisioonassa ollaan pelattu paljon paremmin sille yleisesti, että tota viisi tiimiä pääsi playereihin, ja meillä pääsi vain kolme, että Hurricanes oli tota ihan tossa kiinni perässä, mutta ne sitten hävis meidän onneksi tuossa lopussa noita pelejä sen verran, että playeripaikka oli meidän, mutta saatiin jopa muutama piste vähemmän mitä viime kaudella, se on sinänsä aika yllätys, mutta käydään nyt nopeasti katsoa nämä pelaajastatsit, että saadaan nämä playeritkin mahdutettua tähän videolle sitten, ja tota Laine 37 maalia, 75%, loistavaa. Perenski, loistava kausi, 61%. Ei nämä muut kyllä niin hirveästi tehnyt niinku pisteitä silleen yleisesti. Silincerilläkin oli pisteiden valossa huonompi kausi mitä viime kaudella, mutta tota no, ei se mitään, se on silti hyvä. Et tota ei niin paljon maaleja kyllä tehty silleen yleisesti. Kent Johnson tuskin saa mitään Calderia nyt, mutta se kyllä kehittyy, se on tärkeintä. Kehittyminen on tärkeintä. Ja Zinakovikin varmasti kehittyy. Todennäköisesti uskoisin ehkä. Ja maalivahdit, no ihan ok silleen, 90.7, ei nyt niin loistava, mutta tota, Tarasovillakin oli ihan ok silleen, 90.5. Ei ole kyllä Tarasovi vissiin edes mukana missään Calderin puheissa, koska pelasi vain 18 peliä, että ei vissiin pysty edes voittamaan Calderia, että se ei ole vissiin edes mahdollista, mutta ei muuta kuin playereihin vaan ja katsotaan mitä täällä tapahtuu sitten. No niin, eka vastustaa New Jersey Devils, käydään katsoa nopeasti, että ketä Devilsillä on niiden tiimissä. Ne pelas pikkasen paremman kauden mitä me, että tota kyllä ne vissi on aika hyvin kehittynyt, tai silleen niinku niillä on hyvä joukkue. Joo, Hissieri Hyyssi 88. On tää ihan hyvä joukkue, eihän tässä mitään vikaa ole sillain, että tota Blackwoodin 85 on hyvä veskari, että tota tehdään nyt näin, että simuloidaan tässä nyt niin kuin tälleen pari peliä tälleen niin kuin päivällä eteenpäin, noin tosta. Siitä otettiin turpaan, entäs game 2? Siitäkin otettiin turpaan, ai. Laine on kyllä kovassa vireessä silti, 2+3. 2-0 häviöllä ollaan, saa nähdä, että miten tässä sitten käy. 3-0 meille, loistavaa. Perroni tekee yksin kaikki maalit. Se on hattu temppu Perronille. 6-0. Kyllähän tää meidän on jo 7-0. Patrick Laine siitä, niin. Ja ei muuta kuin game 4. Katsotaan tosta sitten, että miten tässä sitten käy, että pystytäänkö tämä kääntämään voitoksi mahdollisesti 2-2 tilanteeksi. 2-0, 5-2, maaleja kyllä tulee, 6-4, siitä saa Devilsin pari, mutta Zennerkin saa yhden, ja se on meidän peli se. 2-2, jälleen näytetään se, että ei luovuteta missään nimessä, että se on niin kuin tullut hyvin selväksi, että tämä tiimi sen osaa, että ei, niin kuin, ei, ei,
helpolla ei luovuteta, ei missään nimessä. Siitä niin 1-0 meille Perroni. Ja se oli 1-0, se on 3-2 sarja johto meille, sehän kävi hyvin. Sitten otetaan tuossa noin päivän skipillä noin. Noin. Ja voitettiin. Sehän meni hyvin. 2-0 häviöasemasta, niin päästiin voittoon. 4-2 sarja voitto. Se taas nähdään, kuinka Columbus Blue Jackets ei ikinä anna periksi. Nyt tulee Washington Capitals. Ja no, mä veikkaan, että niillä on aika lailla samanlainen tiimi mitä viime vuonna, että tuskin se siitä hirveästi on muuttunut ainakaan, että kyllä se varmaan aika saman tasonen on, että Ovechkin on 95, ei mitään järkeä, kun sinne 88 on. Tämä on aivan jäätävän hyvä joukkue. Miten Ovechkin on 95? No, ei mikään ihme sinänsä, mutta no, ei se mun mielestä kyllä 95. Ei mitenkään, mutta kai se vissiin sitten on, että kyllä toi Ovechkin on varmaan tosi kova maalien mättää tässä. Mennään skipillä toi eka. Se voitettiin. Entäs toka peli? Sekin voitettiin 2-0 meille. Kolmas peli. Sekin voitettiin. Olisiko lakaisu sweepi siitä, niin... Kyllä! Sweepattiin, hei! Come on! No, pahoittelut siitä, että nyt ei käytä tosiaan katsomassa simulaatiota, mutta aivan päivänselvä sweepi, niin mitä sitä nyt ihmettelemään sen enempää, että tässä video, tai mä en voi tehdä pleikkarilla pidempiä videoita kuin tasan tunnin pituisia, että se on vähän ikävä homma, joten pitää vähän tälleen nopeasti mennä Floridan tiimi, se on varmasti kanssa erittäin kova, kyllä mä tiedän, että se on kova, ja konferenssin finaalissa ollaan, taas ollaan näin pitkällä, aikamoista. Hubertin Barkov, juu, Dugler. Tää on aivan käsittämättömän hyvä joukkue. Kyllä, on kyllä. Ja maalissa Bobrovski, 87 overall. On kyllä, joo. Kova joukkue. Katsotaan, miten käy. David Perron on kyllä iskussa, pakko sanoa. Aivan iskussa. Siitä voitto, jatkoaika voitto. Siitäkin voitto. Olisiko mitään? Siitäkin nyt katsotaan, jos tässä simulaatiossa mentäisiin simulaatioon ja vaikka lakaistaisiin Florida 3-0, joo, Keslev tekee 2, 4-1, Tsinakov ja Parkkovi 2-4, joo, ei riitä, ja siitäkin lakaisu, sweep, kyllä, siellä on nyt Chicago ja Vegas konferenssifinaali, katsotaan kumpi tulee sitten vastaan. Mä jotenkin, mulla on semmoinen fiilis, että se on Chicago. 3-3. 3-3 ja kumpi se on? Ja Vegas, come on. Haha, Chicago jää taakse. Hyvä sanoa tälleen omassa lempparijoukkueessa, mutta kuitenkin mennään tää finaali tälleen niinku simuloimalla. Kuitenkin mä unohdin katsoa Vegasin tiimin. Patrick Laine, ai että, Laine. 3-0, ai että. Gavrikov ja Keslev. Patrick Laine. Laine teki voittomaali ja se oli siitä nolla peli tosissaan tolle Merzlikinsille. Johan tää Vegasikin kovan paskarätti, Aikeli, Stone, Radulovino, 82, Carlsoni, Marsa, Salto. Siis tää on oikein kaikin puolin hyvä joukkue. Hyvä puolustus, hyvä maalivahtipeli. Lehnerikin on 88 overall. Viime kauden Vesina voittaja, joten kyllä on todellakin kova joukkue, ei voi sitä kieltää missään nimessä, että mennään tää tälleen päiväskipillä noin. Siitä otettiin takkiin sitten puolestaan, pitkästä aikaa hävittiinkin peli, ja sitten game kolmonen 1-0 Stephenson, sitten voidaanko tasoittaa? Pystytäänkö tasoittamaan? Ei tuu mitään. Ja 2-0 Aikkele. Ja me saatiin vielä 3 sekkaa jäljellä, mutta se ei hirveästi riitä. Se on halpa lohtu, ei sille oikein mitään tee enää tossa vaiheessa. 2-1 Vegasille johto. Ja
Taas ollaan Stanley Cup-finaalissa, tämä on kyllä aikamoista, että toinen vuosi putkeen, aika käsittämätöntä kyllä. 1-1, Nolan Patrick ja Sillinger. Sitten kolmas erä. YV, come on. Come on, äijät. Se on vitosen YV, miksi, mitä te teette? Mitä te voi tyrjää tota? Ei voi, mun pitäisi mennä itse tonne pelaamaan. 2-1, kyllä, Jake Bean, loistavaa, loistavaa. Come on, oisko meidän, oisko? Ja kyllä, kyllä se on. Jake Bean on sankari, aivan loistavaa, aivan loistavaa, kyllä. Sitten game vitonen. Ensimmäinen erä 2-0 meille, Zenneri ja Nyquist. 3-2, nyt on jo vähän vaarallista. YV, tehkää. Ei miten me ei hemmetin Stevenson. Vittu Steffe, Sinakovi tekee. 4-3. Ja, oisko meidän? Ja kyllähän se on meidän. Come on. Loistavaa. Se on enää yhden voiton päässä. Et me ollaan back to back Stanley Cup Champions. Siitä niin, Nationwide Arenalla. Game 6. Ja Vegas kyllä pelasi loistavan kauden, pakko sanoa. 2-1 meille. 2-2. Moore tekee. YV. Loistavaa, Voracek. Loistavaa. 3-3, ai että Pietrangelo. Nyt on jännittävä ottelu, kyllä. Se oli toinen erä. Sitten alkaakin kolmas erä. Tää on jännittävä. YV, come on. Ei mitään tapahdu. 4-3, nyt, come on. Tää on loistavaa, tää on aivan käsittämätöntä. Jake Bean on siis, ai että, siis, ei tää todellista. Come on. Mä en yhtään odottanut, että toi maali. Ja tässä se on. Stanley Cup-voitto jälleen kotiareenalla. Ja se on siinä. Kyllä. Columbus Blue Jackets. Jälleen kerran Stanley Cup-voittaja. Ai että. Back to back. Tässä sitä taas ollaan. Tää joukkue on aivan uskomaton joukkue. Ei mitään järkeä, että tää on niin hyvä. Huhhuh. Miettikää, että viime kaudella ihan niinku jotenkin tuntuu, että ihan tuurilla päästään. No ei se kyllä tuuria, kyllä se vaatii aikamoista sisua, että pystyttiin ne ottelusarjat kääntämään meidän puolelle, mutta kuitenkin ei siis ollut mitään kärryä, että pystyttäisiin tähän. Ja taas ollaan tässä. Nyt mulla oli semmoinen niinku uskomus siihen, että me pystytään tehdä se toisen kerran, ja tässä sitä taas ollaan. Columbus Blue Jackets, Stanley Cup Champions, 2023. Jälleen kerran. Kyllä. Pahoittelut siitä, että tässä jaksossa ei niin intensiivisesti seurattu noita pelejä, mutta kuitenkin ne oli niin jotenkin helpompia tällä kaudella, ja jotenkin tää oli paljon parempi joukkue silleen paperilla, niin ei ole. No niin, Merzliikki sillä menee. Loistavaa. Täysin ansaittu Merzliikkins. Mä en tosiaan niitä statseja kattonut kunnolla tätä Game 7 ennen. Mun olisi pitänyt katsoa, mutta ai että Merzliikki sille menee. Nyt on jees. Vähän vaikea runkosarja Merzliikki sille, mutta sai sitten kuitenkin kansmaitin itselleen. Se on erittäin loistavaa. Loisti playereissa sen verran, että kansmait on Merzliikki sillä. Jälleen kerran Puntsenneri pääsee nostelemaan kannua. Siinä se on jälleen. Siinä se on. Ei voi mitään, kun ollaan niin hyvin. Ai.
piikki sai toisena jostain syystä, en tiedä miksi, mutta kyllä on se hienoa. Olisi ollut siisti, jos olisi antanut Keslaville toisena. Kuitenkin viimeisiä kausia pelaa äijä, mutta ei se mitään. David Perron. Äijä hankittiin Free Agentsista ja kyllä loistava lisä tähän tiimiin, varsinkin playereissa loisti. Kyllä, mitä nyt katsoin niitä statseja, mitä siinä näkyy. Jaa, siinä on meidän kans noit. Trofin voittaja. Elvis Merzlikins. Ja tässä sitä taas ollaan. Jälleen kerran. Kyllä. Ai että. Tässä ollaan jälleen. Me tehtiin se uudestaan. Miettikää. Miettikää nytte. Aivan loistavaa, aivan loistavaa. Oisko threepeat? Siihen ei Tampa Bay Lightningin pystynyt, mutta jos me pystyttäis, oisko vielä? Oisko kolmas putkeen? Oisko mitään? Unohin tosissaan katsoa koko liigan pelaajat, että miten ne on pärjännyt, mutta katsotaan nyt tässä nopeasti nämä ykkös. Teprin kätti ykköspistemiehenä. Tää on erittäin siisti. Keini kakkosena. Ai että. Keini lempari pelaaja ja Debrin kättikin yksi lempari pelaaja. Sitä on erittäin siistiä. Erittäin jees. Ovechkin 68 maalia. Joo, mitä edes. Ei mitään järkeä. Ei tässä ole mitään järkeä. Joo, kyllä on joo. Matthewskin teki 61. Eikä siinä mitään. Parkkovikin teki aika paljon. 107. Hubertaa. Florida 2. Trisaitel McDavid. Yllätys. Ei yhtään mikään yllätys. Sitten veskarit ja olisiko se Robin Lehnerille taas jälleen kerran vesino? Olisiko Cam Talbot? Se olisi kyllä kova. Mutta joo. Ei kai tässä sitten. Varmaan Lehnerille menee taas toi vesino todennäköisesti. Ja pelaajatilastot käydään nyt katsoa, koska Merzlikins mä veikkasinkin, että noista peleistä, mitä nyt katsotaan tuloksia, että aika varmasti voittaa sen. Kansmaatin joo, 93.5, aivan käsittämätön playoff runi. Kyllä Merzlikinsiltä aivan käsittämätöntä. 93.5, torjuntaprosentti 1.93, päästettyjen maalien keskiarvo, 5-0 peliä. 16 voittoa, 3 häviöä, 1 jatkoaika häviö. Me oltiin aivan käsittämätön joukkue. Tää oli siis Merzlikinsiltä aivan jäätävän kova kärräys. Että ei mitään järkeä, mutta ei mitään. Katsellaan taas ensi jaksossa sitten, että mitä siellä ylipäätään ensi videossa. Tähän väliin saattaa tulla joku muu video mahdollisesti. Ja jep, Stanley Cup voittaja, Columbus Blue Jackets, back to back, GM Chief Peter kiittää ja kiittää ja kuittaa. Ja ensi jaksossa sitten tosiaan off-season jutut ja taas uusi kausi sitten siitä käyntiin. Ja näin, ei mitään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, täältä tänne näin. Se on moro.